kiitoksia teille kaikille, jotka olitte Raumalla. Oli hieno matsi. Kiitoksia kaikille, jotka heilutti patalippua siellä Rauman hallissa. Arvoisa yleisö, Matti Hartman tunnettiin maagisista taidoistaan pelin rakentajana, maalintekijänä ja erityisesti syöttäjänä. Kaksinkertainen maalikuningas, kolminkertainen Suomen mestari ja nelinkertainen pistepörssin voittaja pelasi liigassa yhteensä 14 kaudella yli 500 ottelua ja kokosi niissä 750 pistettä. NHL:ssä Hartman pelasi ensimmäisenä Suomessa kiekkokoulutuksensa saaneena pelaajana. Olympia- ja MM-kisoissa leijonakan paitaa kantanut Hartman aateloitiin Suomen jääkiekko leijonaksi vuonna 1995. Hyvä yleisö, jääkiekon SM-liiga haluaa kunnioittaa keskiviikkona menehtyneen pelimiehen muistoa hiljaisella hetkellä. Kiitoksia. Ottelun tuomaristo tänään. Päätuomari Aaro Rannanen, Teemu Salminen. Linjatuomari Samuli Niskanen, Teemu Riikonen. Tervetuloa. Ja sitten mennään tämän iltaiseen otteluun. Ilves aloittaa maalilla 33 Anna Toivonen. Kentällä 47 Arto Laatikainen, 31 Valtteri Ilomäki, 10 Hilmeri Suuni, 71 Tapio Laakso, 18 ja Ville Meskanen. Tervetuloa Ilves! Ja tervetuloa Tänne! Johannes Karttunen.